Hei, mun nimi on Katja Lindeman ja mä olen ollut mukana palvelemassa näissä Suuri Jeesus-kokouksissa. Mulle on tullut tällainen sana sydämelle kuin anteeksiantamisen voima ja mä haluan jakaa sen teille tässä lyhyesti. Jeesus sanoo Matteuksen evankeliumissa 6. luvussa. Jos te annatte anteeksi ihmisille heidän rikkomuksensa, niin teidän taivaallinen isänne myös antaa teille anteeksi. Mutta jos te ette anna ihmisille anteeksi, niin ei myöskään teidän isänne anna anteeksi teidän rikkomuksianne. Monesti me puolustellaan itseämme Jumalalle ja varsinkin silloin, kun me koetaan, että meitä on loukattu tai meitä kohtaan on jollain tavalla väärin käyttäydytty. Me puolustellaan ja sanotaan, että kun tuo henkilö sanoi tai toimi meitä kohtaan niin pahasti, nyt mulla on oikeus itse sanoa tai toimia tai ajatella tietyllä tavalla. Me tullaan monesti elämämme varrella kokemaan monenmoisia loukkauksia ja varmasti kaltoinkohteluakin. Ja nämä saa aikaa meissä ja ensireaktio on aina se, että me halutaan maksaa samalla hinnalla takaisin ja saa meissä aikaa negatiivisia ajatuksia ja sanoja. Mutta tämmöiseen ei vaan pidä jäädä. Sanassa meitä kehotetaan, että meidän tulisi antaa anteeksi toinen toisillemme ja olla toisiamme kohtaan kärsivällisiä. Ja on myös vakava varoitus ja kehotus, että jos me ei anneta toisillemme anteeksi, niin ei meillekään anneta silloin anteeksi. Jeesus armahti kaikkia väärintekijöitä. Kun hän kohtasi syntisen naisen, joka oli tavattu monta kertaa aviorikosta tekemästä. Fariseukset olivat valmiita hänet kivittämään kuoliaaksi ja tuomitsemaan. Mutta Jeesus kohtasi tuon naisen rakkaudella ja armolla, eikä tuominut häntä, vaan sanoi, mene, äläkä tästä edes enää syntiä tee. Tuo nainen sai uuden mahdollisuuden. Ja sitten Pietari, hänen opetuslapsensa, joka seurasi Jeesuksen elämää läheltä ja Jeesuksen palvelemista läheltä. Hän näki, kuinka ihmisiä parantui ja vapautui ja tuli uskomaan Jeesukseen. Mutta siltikin tiukan paikan tullen Pietari jätti Jeesuksen yksin ja kielsi hänet. Kun häneltä tultiin kysymään, että tunnetko sinä tuon Jeesus Nasaretilaisen, niin kolmesti hän kielsi Jeesuksen. Ja kun Jeesus nousi kuolleista ylös, niin hän meni tapaamaan opetuslapsia rannalle. Hän ei mennyt muistuttamaan heitä siitä, kuinka he jättivät hänet yksin, ja eikä tuominut eikä syytellyt heitä, vaan hän kohtasi heitä rakkaudessa, valmisti heille aterian sinne syötäväksi, ja kun hän kohtasi Pietarin, niin hän katsoi häntä rakastavasti, ja kutsui Pietarin uudestaan Jumalan valtakunnan työhön. Pietarikin sai uuden mahdollisuuden. Hänen ei tarvinnut jäädä omaan lankeamiseen tai epäonnistumiseen. Jeesus koki oman elämänsä aikana pilkkausta ja herjausta, epäluuloja. Hänet hyljättiin, häntä ruoskittiin, häntä lyötiin monella eri tavalla. Mutta siltikin kaikesta huolimatta ristillä hän rukoili Isää. Anna anteeksi heille, he eivät tiedä mitä he tekevät. Jeesus halusi antaa kaikille väärintekijöille ja pilkkaajille anteeksi. Voi olla, että sä, joka tänään kuuntelet siellä, että sä et ole pystynyt antaa itsellesi anteeksi. Sä et ole pystynyt antaa anteeksi menneitä valintoja ja sun epäonnistumisia. Mutta mä kehotan ja rohkaisen sua, että anna itsellesi anteeksi, anna itsellesi uusi mahdollisuus. Tätä kautta sä pystyt ottaa vastaan Jumalan rakkautta ja armoa ja hyväksyntää kohdallesi. Ja kun sä saat parantua ja eheytyä, niin se rupeaa näkymään myös siinä, miten sä kohtelet muita ihmisiä. Sä meet eteenpäin ja sä muutut. Minullakin on monenmoisia kokemuksia loukkaantumisista. Ja mulla on ollut joka kerta vaikea antaa anteeksi. Mutta noissa kerroissa mä oon rukoillut Jumalalta, että anna mulle rakkautta, anna mulle voimaa antaa anteeksi, että mä en halua olla tässä katkerassa mielentilassa, että mä haluan vapaaksi tästä. Ja kun mä oon luovuttanut tuon mun kipuni Jeesukselle, niin mä oon saanut voiman antaa anteeksi ja mennä eteenpäin. Mä oon saanut kokea, kuinka Jeesus on parantanut mun särjetyn sydämen ja parantanut noita haavoja, joita on tullut ilkeistä sanoista tai ilkeistä puheista. Mä oon saanut mennä eteenpäin. Mä oon ollut myös anteeksi pyytäjä. Mä oon myös loukannut ihmisiä. Ja nuo kerrat on myös ollut vaikeita. Ja noissakin hetkissä mä oon pyytänyt Jumalalta viisautta ja armoa kohdata vihainen ja loukattu ihminen.
Ainoastaan Jeesuksessa on lunastus ja hänessä on syntien anteeksi saaminen. Jeesus on suurempi kuin meidän sydämemme, joka syyttää meitä. Hän on suurempi. Hän tietää meistä kaiken. Vaikka joskus meidän sydämemme syyttää meitä epäonnistumista ja virheistä, niin Jeesus voi vapauttaa ja parantaa ja pelastaa meidät ja viedä meitä eteenpäin. Tarvitko sä tänään Jumalalta anteeksiantoa? Sä voit tulla Jeesuksen luokse, nöyrtyä ja pyytää häneltä anteeksi syntejäsi. Ja sana sanoo, joka tunnustaa syntinsä ja hylkää syntinsä, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhuskas, hän antaa anteeksi kaikki synnit ja Jeesuksen veri puhdistaa kaikista vääryydestä. Jeesuksen veressä on valtava voima ja se puhuu hyvää sinun puolestasi. Se puhuu anteeksi antoa, sitä, että sinä olet hyväksytty, sinä olet sovitettu, sinä olet rakastettu ja sinä olet armahdittu. Mä toivotan teille kaikille Jumalan siunausta ja varjelusta.